perjantai löyly on lyöty. Mikkelin Jukurit voittaa Lahden pelikassin maaleen 2-1. Aloitetaan lehdistä tilaisuutta paikalla kummankin joukkojen päävalmentajat. Pelikans Petri Matikainen, Jukurit Risto Duffa, ja annetaan puheenvuoro alkuun Matikaiselle omin sanoin, omin tuntemuksen. Ole hyvä. No tietenkin harmi, harmittaa hävitä, hävitä uudestaan Jukureille. Hävittiin kotona 1-0 ja nyt 2-1. Ja... Harmittaa, että annettiin kaksi omaa maalia tuohon eteen, oli vaikeuksia niin kuin päästä, päästä mukaan peliin ja ensimmäisessä erässä varsinkin. Ja se nyt meni vähän sitten epäpeliksi ja vähän, vähän pakottamiseksi meidän pelaaminen ja niin kuin jatkossa. Että ja sitten kun antaa Jukurelle eteen äärimmäisen hyviä puolustaa takiaisina tiukasti kiinni ja pelaa isolla sydämellä, niin siinä, on sitten siinä oli sitten ihan työmiesten ilta. siinä se oikeastaan niin kuin lyhyessä kuvassa tänään meni. Housut kintus se tultiin tänne. Siinä, siinä se. Kiitos Petri. Ja ennen kuin annetaan puheenvuoro Risto Duffalle, niin onnitellaan sinulle tänään myödetty Suomen jääkekkoliiton kuulotainen ansiomerkki. Onnea siitä ja sitten peliin. Kiitoksia. Kiitoksia vaan Rauman Lukolle. Tuota niin Joo, ottelu, ot, ottelu, kun lähti noin maalien merkeissä suotusti meiltä, meiltä liikkeelle ja, ja, ja sitten, sitten, epäsuotuisesti siinä mielessä, että Hietanen, hietane poistettiin pelistä, niin ne maalit vaikutti vähän liian, liian tota, niin passiivisesti omalla tavallaan meidän hyökkäyshalukkuuteen ja voimaan. Ja, sitten Peli siinä hädässä, mikä, mikä tässä leikissä nyt leikkihätä oli, niin, niin, niin pystyi piiskaamaan itseensä tuohon, missä he on ehkä parhaimmillaan tällä hetkellä hetkellä. Eli tuommoinen erittäin voimakas häirintäpeli ja siinä riskirajalla meneminen, meneminen se häirinnän su alla. Se tuotti meille niin kuin avaaminen ja tuotti vaikeuksia, mutta sitten taas toisaalta sitten olihan meillä siinä kolme, kolme läpiajoa ja muutamia hyökkäyksiä mistä oltaisiin voitu iskeä. että kyllähän me sitä sitten niin ruvettiin, ruvettiin odottaa, odottaa. mutta Pelsu pelasi pelas erittäin nälkästi ja eihän tuossa nyt vääryys olisi ollut, vaikka ottelu olisi sitten tasan loppujen lopuksi varsinaisen peliajan jälkeen ollut, mutta, mutta, tänään, tänään kestettiin, että kova, kova ja erittäin vaarallinen vastustaja oli meille ja kannattaa olla todella tyytyväinen, että saatiin kolme pistettä. Kiitos. Ja onko media kysymyksiä suoraan lähetykseen? Ilmeisesti ei. Päätetään nauha tähän ja jatketaan tarinaa huomenna Tampereella. Kiitos. Kiitos herroille.